Moi! Moikka! Tänään meidän olisi tarkoitus kertoilla vähän meidän opiskelusta. Eli me opiskellaan kokopäiväisesti, eli joka arkipäivä 9-16. Ja meidän opiskelu koostuu moduuleista, eli noin 2 kuukautta aina opiskellaan yhtä aihealuetta. Joo. Meillä on ollut muun muassa ekosysteemipalvelut-moduuli, sitten oli kestävä kehitys, joka oli puoliksi enkuks. Sitten oli sellainen valinnainen kuin viranomaistoiminta. Tutustuttiin vähän ympäristölainsäädäntöä ja semmoiseen. Ja nyt meillä on ympäristötekniikkaa. Joo. Loppuvuosi sitten. Lukuvuosi. Joo. Lukukausi. No luentoja tietenkin. Sitten etäluentoja. Tässä moduulissa esimerkiksi meillä on joka maanantai etänä. Eli katsellaan tietokoneelta. Ja kuunnellaan. Meillä on myös mahdollisuus kuunnella kaikki lähiluennot etänä. Ja ne myös nauhoitetaan tarpeen vaatiessa, niin sit jos joku ei pysty sillä hetkellä just olemaan kuulolla, niin voi seurata ne myöhemmin. Niinpä, esimerkiksi jos on sairaana, niin voi sieltä sängyn pohjalta kuunnella, ettei ihan jää jälkeen. Mut mä tykkään kyllä henkilökohtaisesti olla niinku lähiopetukset aina täällä lähinnä, koska pystyn koulussa keskittymään paljon paremmin ja sit jotenkin helpompi kysellä opettajalta, jos on jotain epäselvyyksiä. Näin. Mä taas itse jotenkin tykkään etäopiskelusta, kun voi vaan makoilla siellä sängyssä ja ei tarvi meikkaa eikä laittaa hiuksia. Ja sit, en mä tiedä, jotenkin mä vaan pystyn keskittymään siihen taas paremmin. Mm. Luentojen lisäksi meidän opiskeluviikkoon sisältyy ainakin 1 projektityöskentelypäivä, koska meillä on joka jaksossa vähintään 1 just tämmönen isompi projekti, joka tehdään tiimeissä. Välillä on useampikin projektityöskentelypäivä ja välillä sit vaan se 1. Esimerkiksi viime moduulissa me työskenneltiin yhteistyössä noiden Riihimäen liikennepuolen opiskelijoiden kanssa. Suunniteltiin vähän maankäyttöä ja sitten esiteltiin meidän projektit. Joo. Niin, niiden tekemiselle oli varattu useita päiviä. Ja ensimmäisessä jaksossa meillä oli semmoinen kiva videoprojekti, jonka tekin varmaan pääsette tekemään, jos tänne tuutte opiskelemaan. Joo. Ja vaikka me tehdäänkin paljon projekteja tiimeissä, niin se ei tarkoita sitä, että me työskennellään koko ajan ryhmässä. Joo, eli me saadaan tosi paljon tiimin sisällä valita, että miten toteutetaan nämä tehtävät. Että jos sä toivot, että haluat työskennellä yksin, jos saat niin paremmin aikaan näitä tehtäviä, niin miksei voitte sopia tiimissä sen ihan keskenään. Mutta joskus ryhmästyöskentely on kyllä hyvä silleen, että siinä saa paljon eri näkökulmia ja saa ehkä paljon pidemmälle vietyä niitä ideoita ja ajatuksia. Niinpä usein just pidetään tiimipalavereja, että siellä saa sitten koottua kaikkien ajatukset yhteen. Mä henkilökohtaisesti tykkään työskennellä kyllä tiimeissä. Se on tosi kivaa ja semmoista rentoa, vaikka samalla kyllä yleensä saadaan ainakin useimmiten aikaankin jotain. Mut siis on se välillä kiva tehdä yksinkin, mutta riippuu vähän päivästä. Niin riippuu. Se on tosi silleen, että joskus niinku tiimin kanssa saa paljon aikaa ja sitten tuntuu, että saa niinku paljon pidemmälle kuin mitä yksin saisi, mutta sitten joskus tuntuu, että yksin pystyy keskittyä paljon paremmin. Se riippuu tosi paljon tiimistä ja siitä projektista ja just, että mitä kohtaa siitä projektista ollaan tekemässä. Että ei ole mitään sellaista, ei ole mitään introvertteja, että vetäydytään aina yksin, vaan ei. Ja meillä on niin rento meininki, että oikeasti kyllä täällä uskaltaa sanoa, että jos haluaa olla yksin tai jos kaipaa sitä kaverin tukea, niin ei tarvitse pelätä. Ehkä joskus vähän liiankin rentoa. Niin. Ensi viikolla tavataankin sitten vapaa-ajan parissa. Moikka! Moikka!